äkkiä Samulle demon ennen kuin mä juhlaan. Ei, mitä te kuvaatte siellä? Mä löysin tämän kesän demobeisin. No joo, kertaalle. Siinä se on niinku nakutettu. 104.925. Sitten kun valmista, niin antaa mennä. Tätä on 4.881. Kuulosuojaus kohilleen ja sitten kun mies on valmis, niin ei muuta kuin antaa soittaa. 4.85. Vieläkö löytyy varoja? Siinä mies nyökyttelee. Kyllä säästellään. Täyttiin joe vierineistä, pettymyksen kyyneleistä. Sinä lähdet. Vesikielellä.